Mä ajattelin taas ehkä jatkaa tätä aihetta, että miten ymmärtää maailmaa, jossa on hirveän paljon tietoa. Siis siinä mielessä, että mä voisin alkaa vaikka selvittämään, miten Espanjan talous toimii, tai sitten mä voisin alkaa selvittämään, että miten vehnää kasvatetaan. Meillä on siis hirveän paljon kaikennäköistä tämmöistä tietoa, mitä voisi tietää, mutta sitten joku voisi tietenkin kysyä, että mitä hyötyä on siitä, että me tiedän, miten vehnää kasvatetaan. No tästä tulee ehkä sit siihen, että mikä on jonkunnäköinen ongelma semmoisessa liiallisessa tehokkuudessa ja kaikessa sillä ajattelussa, mikä on, että miten tämä olisi tuottavampaa yhteiskunnan taloudelle tai muuta. Tämä perustuu toki aika paljon omaan kokemukseen, mutta mä voisin kyllä ymmärtää sen ihan sen kautta, että miten aivotkin toimii, että miten se tukisi sitä, mutta se ei ole aihe ollut, mistä mä pystyn uskottavasti puhumaan. Mutta se on se, että aina kun mä kohtaan monia asioita, niin mä huomaan, että mä teen hirveän paljon assosiaatioita joihinkin asioihin, mistä mä, mitä mä tiedän jostain, mikä ei tunnu millään tavalla liittyvän siihen aiheeseen. Mä nyt en ole tutustunut erityisesti tähän vehnän kasvatukseen. Mutta sitten siinä voi tulla yhtäkkiä sellainen assosiaatio, että esimerkiksi vehnä on ollut monessa mielessä syy sodille. Ja se on aika paljon muodostanut yhteiskuntaa. Meidän yhteiskunnat on kasvanut sen viljelyn ympärillä tai ylipäätänsä viljan viljelyn ympärillä. Niin sitten jos lukee jotain historiallista kertomusta jostain tai lukee, että miten jotkut sivilisaatiot rakentuu, niin sitten yhtäkkiä tämä assosiaatio onkin tosi olennainen. Ja sitten myös joku semmoinenkin asia kuin vaikka kieli, että niin, et tosi humanistisessa mielessä, että miten analysoida tarinoita. Niin tosi monesti esimerkiksi politiikassa on hirveän paljon tarinoita. Ja kun me luetaan tarinoita, niin se, että ne ihmiset, jotka kirjoittaa niitä tarinoita, Jotta ne on millään tavalla ymmärrettäviä tai ne on millään tavalla semmoisia, että me ollaan investoituneita niihin tarinoihin, niin ne vaatii esimerkiksi tietynlaisia arkkityyppejä. Se vaatii ehkä jonkun pahiksen siihen tarinaan, se vaatii ehkä jonkun ihmisen, jolla on jotain puutteita ja sitten se yrittää paikata niitä puutteita. Ja sitten me ollaan kiinnostuneita siitä, että miten se ihminen paikkaa niitä puutteita. Tietenkin tällainen, että jos me katsotaan elokuvaa, luetaan jotain kirjaa tai muuta, niin meidän analyysi on, että tykkäänkö vai enkö tykkää tästä tarinasta. Ja sitten jos sä tykkäät siitä tarinasta, sä et osaa sanoa, miksi sä tykkäät siitä tarinasta. Mutta jos sä ymmärrät, että mitkä ne rakenteet on, mitkä motivoi sua siinä tarinassa, mikä sai sut mukaan siihen tarinaan, niin sitten sä ymmärrät, minkälaiset tarinat vetoo suhun, tai sä saat ehkä itse kirjoittaa semmoisen tarinan. Ja jos sä osaat itse kirjoittaa sellaisen tarinan, niin saat, osaat ehkä sit markkinoinnissa, viestinnässä tai muussa hyödyntää sitä. Meidän on siinä mielessä aika hankala tehdä mitään suoraa hierarkiaa siitä, että mikä on olennaista ja mikä ei etukäteen jostain tietystä tiedosta. Nämä voi myös välillä olla sellaisia henkilökohtaisia kokemuksia, jotka tuntuu äärimmäisen triviaalilta itsessään. Eli esimerkiksi sä voit harrastaa koripalloa ja sit sä hirveän pitkään yrität hio, hioja, hioida jotain layup-tekniikkaa sillä että tämä on tosi yksinkertainen liikesarja, mutta mä haluan tehdä tämän äärimmäisen tarkasti ja tehokkaasti ja nopeasti. Ja sit se jatkuvasti vaan törmäät seinään, että sun aika ei parane. Se aika, missä sä pystyt tekemään sen heiton ja kauan sul menee siihen asemointiin ja kuinka tarkasti sä pystyt tekemään sen. Sitten sä yhtäkkiä tajuut jotain. Sä tajuut, että niinku, tämä prosessi, mitä mä oon tehnyt ja tämä turhautuminen, mitä mulla tulee, niin mä voin olla ehkä ok tämän tuloksen kanssa. Tai sitten mä oon grindannut tätä kuukauden ja nyt mä vihdoinkin sain siihen millisekunnin parannuksia. tämä tuntuu äärimmäisen hyvältä. Hetkinen, elä hetkinen elämässä on muitakin haasteita, jotka tuntuu tämmöiseltä. Mitä jos mä lähestyisin mun opiskeluvaikeuksia samalla lähtökohdalla? miten mä motivoituisin siihen. Tämä este, mikä mulla on ollut tämän leijapin tekemiseen, on liittynyt siihen, että mä oon koko ajan torunnut itseäni siitä, että mä voisin tehdä paremmin, mä voisin tehdä paremmin. Ja se on aiheuttanut mulle paineita siitä, että mä en niin kuin pystynyt suoriutumaan niin paljon. Opiskelussa mä huomaan, että tämä sama asia on. Mä koko ajan syytän itseäni tyhmäksi, jonka seurauksena mä etenen. Tai mitä tahansa tämän tyylistä. Tässäkin mä loin käytännössä tarinaa, jossa ihminen voi sisällyttää oman subjektiivisuutensa siihen. Ää, jos mä olisin päättänyt puhua todella irrallisella tasolla, tosi objektiivisella ja kylmällä tasolla, niin ihminen ei ehkä heti niin kuin hyppäisi siihen maailmaan sisään ja tajuaisi sitä intuitiivisesti. Tämä voi myös päteä siihenkin suuntaan. Joku humanisti opiskelee lääketieteitä tai fysi fysiikkaa. Ja sitten sen kautta hän ymmärtää jotain vaikka tarinan rakennelmista siitä, miten atomit toimii tai mitä tahansa muuta tai miten, miten kieli toimii tai miten kieltä voi katsoa uudella tavalla. Et jos joku lähestyy tai tutustuu luonnollisen kielen sijasta, eli se mitä mä tällä hetkellä puhun, eli tämä ihmisten puhuttu kieli ja kirjoitettu kieli, niin tutustuu vaikka matemaattiseen kieleen tai tutustuu vaikka ohjelmointikieleen tai logiikkaan, niin nämä erilaiset kielet voi tarjota erilaisia tapoja lähestyä ja hahmottaa maailmaa. Ja sen sijaan, että sä kirjoitat jonkun motivaation jollekin hahmolle, niin sä mietit sitä motivaatiota algoritmina. Ja sitten sä mietit, että miten tämä algoritmi toimii koko ajan. Ja se voi antaa sulle sellaisen uudenlaisen kuvan siihen, että miten, sä voit lähestyä sitä asiaa tai miten sä voit hyödyntää sitä asiaa tai miten sä voit muuttaa sitä asiaa. Et jotenkin tuntuu vähän siltä, että jos joku vaikka haluaa olla hyväksi kirjoittajaksi, ja tuntuu, että on jumissa, niin se tapa edetä kirjoittajana on opiskella vaikka fysiikkaa tai mennä johonkin ihan toiseen maailmaan, koska sitten se avaa niinku ihan erilaisia perspektiive perspektiivejä siihen asiaan. Että jotenkin vaikka filosofiassakin, tai no ehkä filosofia on vähän huono esimerkki, koska se on niin sen verran lavea, äärimmäisen lavea. Mutta tota, vaikka sitten filosofia, niin tietenkin niin sä voit huomata, että se et on tule yhtään paremmaksi filosofiaksi. Niin, Taisi tulla hyvin kapeasti paremmaksi siinä. Tai otetaan joku yksi keskusteluteema, otetaan vaikka etiikkaa, tuota, vaikka normatiivinen etiikka ja otetaan vaikka sieltä seurausetiikka. Niin sitten silleen, että mä oon mahdollisimman hyvä ymmärtämään seurausetiikkaa, jos mä luen vaan koko ajan kirjoja, jotka liittyy seurausetiikkaan. Mutta se voi olla, että sä oot tosi jumissa, kun sä et lue mitään muuta tai sä et tutustu mihinkään muuhun tai sä et yritä oppia mitään muuta. Koska sitten vaikka seurausetiikassa voidaan huomata, että esimerkiksi historiassa on tosi paljon oppitunteja siitä, että mitä se käytännössä on. Että sitten jos sä olet pelkkää seurausetiikkaa, niin sitten sä et välttämättä mieti semmoista kysymystä, että miten tämä voi kääntää käytäntöön. Sä oot vaikka luonut äärimmäisen monimutkaisen laskelmointimallin ää, eettisen hyvyyden saavuttamiselle ja maksimoimiselle, mutta sitten se malli on sellainen, että kenelläkään ei ole aikaa käyttää sitä oikeassa olemassa. Että ihan niinku tämmöisiä asioita voi mennä täysin ohi siinä omassa toiminnassaan. Mutta sitten niinku mikä on olennaista ehkä, niin on myös siis sekin, että mikä motivoi. Koska sitten taas, jos sun on pakko vaan tulla koko ajan paremmaksi jostain ja sitten sä niin luet ja opiskelet sitä, niin se on vähän huono lähtökohta, koska meidän aivot vähän toimii me, meidän me, me aivot on rehellisempi muoto meistä tietyssä mielessä. Jos sä ajattelet, että on täysin turhaa tietoa, mutta mun pitää vaan suoriutua, niin se on vähän niin kuin viesti aivoille, että tätä ei tarvitse muistaa, tämä ei ole olennaista toki ei näin yksiaikaisesti toimi. Et tietenkin jos olet äärimmäisen stressaantunut ja opiskelet jotain, niin se vahva tunnelataus voi vahvistaa sun muistijälkeä tai jotain muuta vastaavaa. Mutta äh, niinku tämmöisiä asioita voi ottaa huomioon äh, sit siinä, kun oppii asioita. Tämmöistä metatasoa, että miten yleensä asiat jää mieleen. Ja sitten yksi, mikä on siinä mukana, niin on se, että jos sä, niin ennen koetta edellisenä iltana pänttäät ihan hirveästi kaikkea, niin kyllä se stressi ja paine tietenkin parantaa sun kykyä, koska se on oikeastaan sun rehellinen viesti sun rehellisille aivoille silleen, että nyt on tosi kyseessä, nyt tämä pitää muistaa. Ja sun aivohti on silleen, että okei, mä jää saan <laughs> Mutta se vähän tekee siitä oppimisesta vähän semmoista, että sä nojaat vaan siihen äärimmäiseen paineeseen ja stressiin, että on positiivisempiakin tapoja ää, lähestyä sitä asiaa. Ja sitten jos sä aina lähestyt tällä tavalla sitä, niin tietenkin sä muodostat siitä itse oppimisesta jonkun äärimmäisen stressaavan ja ikävän asian, joka on vaan pakko suorittaa, joten sitten tietenkin vapaa-ajalla kysymys on sillä, että haluatko oppia tai saada jostain jotain tietoa. Ja sitten yllättävän yksinkertaiset asiat on yllättävän monimutkaisia. Eli jos mennään vaikka sotatieteisiin ja niin alat kysyä, että mitä on sota, niin sitten Okei, nyt tekee, mentiikin aika hankalaa akateemiseen keskusteluun ja sitten siellä on todella monimutkaisia tapoja antaa vastaus siihen kysymykseen. Mutta sitten jos on joku tämmöinen spesifimpi, että... Ää, mitä vaikka Klausewitz tarkoitti sillä, että kohdistetaan suurin mahdollinen paine suurin pienimpään mahdolliseen kohtaan hyökkäyksestä tai jotain muuta vastaavaa. En ole, en ole kauhean tutustunut Klausewitziin, mutta näin niin kuin esimerkkinä en voi antaa lupauksia, että ymmärsi oikein. Mutta joka tapauksessa sinulla niin on paljon selkeämpi vastaus silloin. Eli aika monesti, jos lähdetään hyvin yksinkertaisista sanoista liikkeelle, niin voidaan päästä aika isojen perusrakenteiden rakentamiselle. Sitten kun sä, et voi sanoa, ei voi sanoa, että ymmärrät, mitä on sota, <laughs> niin ymmärrät täysin, mitä kaikkea se tarkoittaa, mutta jos sä ymmärrät niitä peruspalikoita, niin sitten niiden muidenkin asioiden sisäistäminen muodostuu paljon helpommaksi. Et esimerkiksi jos vaikka taloudessa ymmärtää, mitä on raha, niin sitten se menee paljon selkeämmäksi ymmärtää monia muita asioita siitä, miten talous toimii. <coughs> Tai sitten taas kerran, jos pystyy soveltaa vallan käsitettä muista yhteiskuntatieteistä, jotka on siis taloustieteen sisällä. myös yhteiskuntatiede, mitä ei haluta ehkä hyväksyä, mutta tota, ää, toki voidaan sanoa, että jossain tietyssä aika mikrotaloudellisissa empiirisissä tutkimuksissa, niin nämä on nyt vähän tämmöisiä rajanvetoja, että mistä on kyse ja mistä ei, mutta tota, siinäkin mietin, että miksi ei voisi mukaan yhä olla, mutta jo, joka tapauksessa on ehkä vaan semmoinen, että äh, halutaan välttää löysän tieteen leimoa, mitä mä en edelleenkään ymmärrä, että miten että sitä on, mutta äh, siinä voidaan saada niitä kaikkia vahvoja työkaluja äh, sitten, kaiken munkin ymmärtämiseen ja meillä jotenkin tuntuu, tai musta tuntuu monesti, että ja tämä on täysin omiin pohjautuen, mutta ihmiset saattaa vaikka opiskella jotain tiettyä alaa tai ihminen vaikka opiskelee yliopistossa ja mä kysyn vaikka, mitä on tiedä, niin siihen ei osta vastata, koska taas kerran, joo, kyllä se on iso käsite ja se on aika hankala vastata siihen, niin siinä on äärimmäisen monimutkaista keskustelua. Mutta et pysty antaa edes yhden vastauksen tai edes ymmärtää jotenkin sitä kokonaisuutta, koska mä että jos tietää mitä on tiede ja osaa vastata siihen kysymykseen, niin se oma spesifimpi tieteenala hahmottuu vähän paremmin. Mutta tässä on just se, että kun meidän on ihmisinä mahdollista ää, pärjätä asioissa ilman, että me ymmärretään niitä, koska me voidaan vaan työstää yksittäisiä prosesseja ymmärtämättä ollenkaan kokonaiskuvaa. Et jos sä vaikka teet tutkimusta ja sit sä tutustunut siihen, mikä se metodologia on, mitä siinä käytetään, ja sä oot niin kuin tutustunut niihin äärimmäisen selkeisiin prosesseihin, mitä, mitä siihen liittyy. Ja sitten sä vaan teet sitä prosessia. Ja jos joku kysyy, että miksi sä teet näin, niin sitten sä vastaat vaan jollakin tautologisesti, että näin on aina tehty, joten näin pitää tehdä tai jotain muuta. Ja sitten sä voit yhä tehdä ikään niin kuin hyvää tutkimusta siitä asiasta. Mutta sitten se varmaan tuottaa jonkun verran ahdistusta itessään. Jos näitä peruspalikoita on kerännyt, niin sit sit ainakin omasta kokemuksesta se tuntuu selkeästi vähemmän ahdistavalta. Mutta siinä menee aikaa. Ää, en mä tiedä, mulla on varmaan mietiä, että erinä, erinäisistä syistä ää, prosessi alkoi itsellä 14-vuotiaana ja tässä nyt on sitten menty ää, se. Tota, Yli 15 vuotta. Tuntuu, että tuntuu, et, tota, joo, aika paljon parempi tilanne onko silloin 14-vuotiaana. Mutta mut se voi olla aika pitkä prosessi ikään kuin. Mutta se on toisaalta ainakin jatkuvasti tietyssä mielessä palkitsevaa ja sitten se aina sisä, lisä, ö, lisää sitä ö, nopeutta, millä pystyy sisäistämään tietoa. Että antaa itselleen myös tilaa vähän niin kuin olla kiinnostunut kaikesta jollakin tasolla. Ja ei, niin kuin, ei ajattele sitä sillä tavalla, että haittaa mun prosessia ymmärtää täysin pelkästään johonkin spesifiin alaan liittyvään spesifiin kysymykseen olevat asiat. Että siitä omasta tietämyksestä ei tarvitse tehdä koko sitä persoonallisuuttaan. Tämä musta tuntuu, että tämä pätee jostain syystä jollakin tavalla siihen, että miten miehet toimii kulttuurillisesti. Että joku mies vaikka päättää, että mä tiedän kaiken elokuvista ja sitten jostain omituisesta syystä se on pelkkää triviatietoa. Et mä tiedän, kuka ohjaa elokuvan tai mä tiedän, kuka oli näin enää. Ja sitten mun kysymysmerkki on sillä, että sä oot vähemmän hyödyllinen silti kuin Wikipedia, että mitä annettavaa sulla on tähän asiaan. Ja ei siis siinä mitä vikaa on myöskään siinä, että ymmärtää triviatietoa. Että kyllä sekin on ihan eri asia, että ei tarvitse koko ajan jatkuvasti tsekkailla kännykästä, että mikä, on, mikä, mikä on mikäkin ja mikä lippu tämä oli ja niin edespäin. Et on, on siinäkin omat hyötynsä ja Eikö sitä välttämättä pidä arvostella tai miettiä minkään hyödyn näkökulmasta? Et jos se on kiinnostavaa, että sitä oppii, niin sitten se on kiinnostavaa, että sitä oppii. Ja sitten näistä tulee aina jotain mukana. Että jos vaikka on jostain syystä päättänyt oppia kaikki maiden liput, niin sitten yhtäkkiä vaikka pystyy tekemään paljon assosiaatioita siitä, että miten luoda tosi yksinkertaista designia. Miten luoda sellaista designia, että kaikki heti pystyy tunnistamaan, mistä on kyse ja mikä on helppo toisintaa. Syy miksi maiden liput ei ole äärimmäisen monimutkaisia on tietenkin se, että ne ensinnäkin ne pitää pystyä tunnistamaan tosi nopeasti tosi pienessä koossa ja sitten se, että ne on mahdollista toisin tai jos siellä on hirveän paljon yksityiskohtia ja muita, niin sittenhän ne ei ä, toimi. Tämä itse asiassa internetin aikana aika olennainen, että asiat toimii vaikka fabikonina eli äärimmäisen pienen symbolina ja sä pystyt silti ymmärtämään, mikä symboli se on tosi nopeasti. Tai tietenkin pitää päteä myös liikennemerkkeihin. Sitten voit huomata, sillä, että liikennemerkeissä ja lipuissa on jotain samankaltaisuutta. Ja sitten se, mikä on kaikista hankalinta, on tunteiden rooli asioiden ymmärtämisessä, sisäistämisessä tai hyväksymisessä. Tämä tulee myös sit siihen, että pystyy olemaan notkea ajattelultaan. Eli jos sulla on joku tietty asia, minkä sä näet, että on tietyllä tavalla, niin sitten sä pystyt omassa mielessä olemaan sillä, että A. Tämä voi, tähän voi olla myös toisinpäin. Jos joku haastaa sua ja sulla tulee defenssireaktio, joka on muotoa vahva tunnetila ja ajatus, olen, olenpa varmaan tosi tyhmä, kun en ymmärrä tätä, ja sitten se häpeä ja viha kääntyy siihen, että en voi myöntää tätä, ja nyt syytän tätä ihmistä, ja tämä ihminen yrittää vaan saada mut näyttämään tyhmältä, ja kaikki tämän tyyliset ajatusrakenteet. Niin johtaa aika nopeasti sit siihen, että ei pysty kauhean hyvin muuttaa tai päivittää sitä omaa tietoa. Ja mun mielestä kaikista hankalin tähän asiaan liittyvä on se, että meillä on aika vähän varmuuksia siitä, että mikä varmasti pitää paikkansa. Jossain vaiheessa, kun kerää kaikkia tietoja, analysoi ja on ikään kuin oppimisen polulla, alkaa ehkä huomaamaan tämmöisiä erilaisia tiedollisia hierarkioita. Siis siinä mielessä, että jotkut asiat on paljon selkeämmin todistettavissa, todettavissa kuin jotkut toiset asiat. Näin niin kuin yksinkertainen esimerkki mun mielestä on se, että jos meillä on tämmöisiä ajatuksellisia asioita, loogisia asioita, niin niistä on paljon helpompi saada joku varmuus. Ää, esimerkiksi niin kuin, jos mä sanon, että kaksi banaania painaa yhtä paljon kuin omena, niin kuinka monen banaanin verran omena painaa, niin ne on tosi selkeitä, helppoja yksinkertaisia asioita. Tässä ei tarvitse kauheasti pohtia ja ihmetellä juttuja. Mutta sitten jos on joku empiirinen kysymys siinä mielessä, että meidän pitää kerätä todistusaineistoa ympäristöstä, tai meidän pitää arvioida kerättyä todistusaineistoa. Kysymys voi olla vaikka sitä muotoa, että mm, miksi ihmiset ovat valinneet tämän tuotteen tämän tuotteen ohi, ja sitten sitä lähdetään selvittämään. Über monimutkainen kysymys, koska siinä on niin paljon muuttujia, mitä pitää kontrolloida. Voi vaikuttaa selkeältä, mutta on ne vaan sen äärimmäisen selkeän vastauksen löytämiseksi. <coughs> tai tai sitten myös niin kuin nämä loogiset ajatukselliset asiat voi mennä hyvin monimutkaiseksi, koska niistä tulee sellainen käsitteiden sekamelska aika nopeasti. On yksi käsite, joka ymmärtää 15 eri tavalla, ja sitten sen käsitteen avulla pitäisi ymmärtää jotain toista käsitettä, joka ymmärtää 15 eri tavalla. Tämä on ihan aliarviointi tämä 15 eri tavalla. Se on oikeassa vastaus varmaan 5 miljardilla eri tavalla. Tämä liittyy myös sitten ehkä kielen rooliin. Tämä liittyy siihen, että kun me käytetään kieltä, niin se monimutkaisuus kasvaa. Eli oikeastaan niin kuin se, mitä mä ehkä myös haluan painottaa että uudestaan on se, että hyvin yksinkertaiset asiat on äärimmäisen monimutkaisia. Ää, kun mä sanon jotain esimerkiksi täällä videolla, niin se kieli, mitä mä käytän, on se, että mä yritän luoda sen kielen avulla jotenkin sitä maailmaa ja viestiä muille. Mutta siinä on hirveän paljon asioita, mitä mä en sano aukkoja, mitä on täytetty, mitä mä en kerro, mitä pitää ehkä päätellä tai olettaa. Ja sen jälkeen se kaikki tieto menee sun aivoihin ja sulla on ennakkokäsitykset tietyistä termeistä, tietyistä sanoista, niin se, viesti menee sataprosenttisesti sellaisena, mitä mä tarkoitan, niin se ei edes mene siinä vaiheessa, kun mä laitan sen kieleksi. Ja sitten sen jälkeen tulee toinen filteri, joka on sun aivot, ja sitten se, miten sä hahmotat kielen, niin siinä on aika monta eri tasoa, miten se viesti heti muuttuu aika paljon. Ja sillä ei oikeastaan voi oikein tehdä mitään. Ja tässä mielessä on hyvä ymmärtää sitten se, että jos keskustelee muiden ihmisten kanssa tai lukee jotain tiettyjä asioita, niin ymmärtää tämän puolen tästä. Et koska on mahdotonta sataprosenttisesti tavoittaa muiden ihmisten viestiä, niin voi myös hyvä olla, että yrittää saada selvyyttä siihen. Jossain määrin, jos keskustelut olisi äärimmäisen tarkkoja, ja joskus mä menen siihen, mutta sitten siinä on vähän se ongelma, että se, se ei ole järkevää. Eli esimerkiksi mä voisin aloittaa keskustelun jonkun ihmisen kanssa vaikka vapaasta tahdosta ja sitten Mä voisin aloittaa keskustelun näin, että mitä sun mielestä tarkoittaa vapaa? Ja sitten se antaa jonkun vastauksen, mä mä lisä lisäsisältöä, siihen se antaa jonkun vastauksen, lisäsisältöä, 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 koska se perusta siitä, että mitä vapaus on aika laaja, ja se vaikuttaa tosi paljon siihen, että millä tavalla ymmärtää sen jälkeen vapaan tahdon. Ja sitten sen jälkeen mä kysyin, että mitä sä ymmärrät tahtosanaan? <laughs> näin pitkälle tämä menee tämä prosessi ja sitten siinä joutuu aina miettimään tämmöisiä oikoreittejä ihan vaan sen takia, että kaksi ihmistä ää, ei keskustella jossain paneelis 15 tuntia siitä, mitä sana vapaa tarkoittaa pelkästään, vaan että se voi mennä jotenkin eteenkin päin ja sitten me vaan hyväksytään sellainen tietty epätietoisuus, epävarmuus siinä, mikä on myös äärimmäisen hankalaa, mutta jos sä haluat jotenkin yrittää huijata sun aivoja, mikä on hankalaa mun sanoa, että onnistuuko se, koska mun aivot on erilaiset kuin jonkun toisen ihmisen aivot. Tämä ei perustu mitenkään siihen, että mulla on ylivertaiset aivot, vaan tämä perustuu vain siihen, että ihmisten motivaatio, tunnemaailma, kaikki muu tämmöinen asia, persoonallisuuden piirteet on erilaisia, mikään ei ole parempi kuin toinen ja niin edespäin. <coughs> Mutta semmoinen, mitä voi huijata on just se, että on varma siitä epävarmuudesta. Että jos on vaikea olla... Vaikea sietää epävarmuutta, niin sietää varmuutta siitä, että on epävarmuutta. Eli voi muistutella itsellään, että tämä on asia, josta on pakko olla epävarmuutta. Että näin se vaan menee, jos tässä on älyllisesti rehellinen. Toisella puolella, kolikkoa tässä on sitten kaikki, että miten kääntää sitä toimintaan. Jos kaikki on jatkuvasti epävarmaa, niin milloin voi toimia sitten tietyssä epävarmuuden kohdalla. Ja se on... Äärimmäisen iso kysymys tietenkin, ja siihen on käytännössä mahdoton vastata, koska nämä tilanteet on hyvin monenlaiset. Se, mihin törmään jatkuvasti, ja minkä mä huomaan sitten ihmisten kanssa keskustella jostain syvällisistä aiheista, on se, että kun se tiedon määrä on niin massiivinen, niin sinun on, siinä jatkuvasti pitää niinku editoida jotenkin sitä tietoa, ja se on äärimmäisen hankalaa. Et, äh, ja sitten jotkut ei toki ota sitä ehkä välttämättä niin tosissaan ja sitten antaa mennä vaan, joka on siis ihan hyvä ratkaisu, koska uh, mä itse huomaan sen, että mun keskusteluista tulee huonoja tai mun kyky ilmaista jotain kärsii siitä, kun mä itse lamaanutan itseäni siitä. Mahdottomasta tehtävästä, joka on se, että mä ilmaisisin itseäni täysin tai niinku täydellisesti. Et, uh, tässä, on, tässä on monta metapeliä, mitä pitää pelaa ja sitten jossain vaiheessa se metapeli ei yhtään parane sillä, että jotenkin väkisin yrittää voittaa siinä metapelissä. Niin, nyt, mä, nyt mä käytän sieltä 50 prosenttia, mutta tarkkaavaisuudesta, keskittymisestä mä käyn näin ja nämä asiat läpi. Ja sitten voi huomaa sen, että joku 30 minuutin keskustelukin tuntuu joltain maailman vaativammalta shakkipeliltä. Että et sitten voi aiheuttaa hyvin paljon väsymystä itsellään. Okei. Okay nyt mä lopetan. Tässä taas kerran tässä mä avaa, tai avasin jo aika paljon polkuja, mitä ei tarvinnut avaa. Niin mä yritän nyt jotenkin itsekin kouluttaa itseäni siihen, että mä yritän sanoa jotain asioita ja tiedän, että jää tosi paljon sanomatta ja mä hyväksyn sen. Niin nyt mä vaan hyväksyn sen ja lopetan tämän videon.